Moikka! Elokuulle taukojumppaa. Tuo sormet ristiin, venytä kohti taivasta. Sen jälkeen pieni painonsiirto sivulle ja samalla kädet kurottaa tänne vastakkaiselle sivulle. Keskellä ylös. Toinen puoli. Kurota ylös. Ai, tuntuu mukavasti venytys tuonne vähän niinku kylkeen ja sinne lavankeseudulle. Ja tuo kädet alas. Vie toinen jalka taakse. Ehkä vielä niin, että kantapää ei mene siellä takana ollenkaan maahan. Ja lähdetään käsillä tekemään propelliliikettä. Tuodaan sormet ristiin. Tasapaino. Pyöristä selkää. Työntö eteen. Tähän toinen kerta vielä. Taas kädet pyörii ympyrää. Ja vielä uudestaan. Tasapaino. Toinen puoli vastaavasti. Ja jalka taakse. Rullaile. Hae tasapaino. Selkä pyöristyy. Vielä toinen kerta. Ja uudestaan tasapaino. Ja näin. Otetaan loppuun vielä selän rullaus. Ja pieni roikkumishetkikin, eli rullaa sinne ala-asentoon ja ehkä nappaa kyynärpäistä kiinni, sieltä voi vähän keinotella. Ja sitten vielä polvia, mutta polvilla pystyy hyvin säätelemään, että se on sellainen mukavanlainen se eteen taivutus ja rullaille sieltä pystyyn. Näin, ei muuta kuin mukavia elokuun päiviä ja taukojumppahetkiä. Kiitos.